semmoinen kuvio. Mutta nyt kun ollaan päästy Suomi-pelien pariin, niin tässä on luvattu tuossa lähetyksen alanurkassa, että tänään pelataan myös Wings-nimistä peliä. Ja sehän on aika legendaarinen Suomi-peli. Ja se löytyy multa täältä toisesta osastosta. Suomi-pelien genre ikään kuin, joka oli nimeltään luolalentely. Ja sehän oli tosiaan semmoinen juttu, että pienillä aluksilla lennetään luolastoissa ja ammutaan sitten toisia aluksia, jotka tulee vastaan. Ja niitä oli myös sitten Wingsin lisäksi Outs ainakin ja ehkä joku V, joku Fighter tai joku tämmönen näin, koska klassinen tämmönen alus on vaan semmonen V-muotoinen kulma. Mutta tämä on ehkä se, mistä mä itse tykkäsin eniten näistä tämän genren edustajista. Ja syitä on useita, mutta yksi niistä tulee heti tässä, kun tämän laittaa käyntiin. Miika Virpi-Oja vuodelta 98. Nämä musiikit on helvetin kovat. En tiedä. En tiedä kuinka kuuluu nyt sitten tuonne katsojille, mutta trackerin musiikista kysymys. Ja tässä on nyt sitten leveleitä ja avaruusaluksia voi vaihtaa tästä näin. Ja tästä voi valita oman aluksensa. Tai kysymysmerkki on sitä, että sit se arvotaan sulle. Nää on ne klassiset. Klassiset tämmönen V-symboli. Kokeillaan näillä, että miten tää onnistuu. Ei hyvin varmaan. Eli tässä on nyt levelet, jotka käydään läpi. Toivottavasti paremmin kuin äsken. Kuitenkin. Hiekka, Space War, Ghost, Sokkelo, Garg, Sabers, Ground ja Pumpisten level. Näitä on sitten hirveästi myös muita. Tänne saa näköjään loputtoman määrän näitä leveleitä tulemaan. Okei. Tässä on eri aseita, mitä voi käyttää. Jostain napista siis valitaan, mikä ase sulla on käytössä. Sulla on koko ajan semmonen ruikkiva semmonen sarjatuliase, mutta sitten on näitä erikoisaseita myös. Ja tähän tuolla on toi. Randomisoi noi aseet, mutta sitähän me ei haluta. Joo, tää on defaultti. Eli että tämmönen kanunan kuula on sit sulla se pääasiallinen ase. Tästä saa framerateja ja muutakin sitten. Okei. Katsotaas nyt miltä tää näyttää. Nyt tuolla on noi viholliset. Otetaan noi vihollisetkin vielä pois. Ai vitsi, nämä musiikit on vaan niin helvetin hyvät, että tää randomisoine ja et niitä tulee tuolta aina eri musat tässä alkuvalikossakin. Mut siis tuolla playerseista, jos otetaan pois nyt. Otetaan tosta vaan Players 2. Noniin. Joo. Noniin, eli nyt ollaan vaan me täällä kaksi. Ja jos mä oon vaikka toi punainen, niin nyt mun pitäisi sit. Joo, vihreä mun liikkuu noilla vasdilla. Eli noista.
voi helvetti. Tää toimii vähän huonosti tää mun näppäimistä nimittäin. No. Sitten toi niinku alaspäin nappi käynnistää ton erikoisaseen, mikä sulla on juuri valittuna. Ootas, vaihdetaas näitä. Eiku hetkonen nyt. No niin. Mulla nimittäin toimi noin nuolinäppäimet kauhean hyvin. Perkele. Tää on... Ei vitsit. Kokeile sanoilla nuolinäppäimillä ohjata tuota punaista. Sulla ehkä onnistuu paremmin. Ja mä kokeilen tuota vastia, koska mulla toi nuolinäppäin ei niinku, se ei yhtään lähde toimintaan. Joo, tässä on tabista se on puutella ruikkusäteellä. Eli sullekin pitäisi olla siellä joku, kokeilepa shiftiä tai jotain, pitäisi olla semmonen millä se ampuu sarjatulta. Ja törmäilyä kannattaa välttää. Ja sitten kun sulla on energiataso on tuossa vihreällä, niin sit sä pystyt käymään lataamassa tuolla. Kokeiles päästä tänne ylös. No niin, ja rauhassa nyt vaan. Noin, ei. Nyt sinun ei tarvitse painaa sitä rakettimoottoria käyntiin koko ajan. Sä voit niin antaa sellaisia sillä ylöspäin napilla niin kuin tällaisia hiljaisia tuuppauksia. Nyt sä sait ton käyntiin ton aseeseen. Siis tuus tänne ylös. Seuraat mua tänne näin. Mä sanoin, että teille tuu mitään tästäkään kummaa. Noniin, sä näet tossa tuollaisen harmaan, noin tuollaiset harmaat tommoset platformit, niin niihin kun sä meet laskeudut, niin sit se niinku lataa. Sit tuolla on tommosia ukkeleita tuolla maastossa ja joskus ne voi olla vihamielisiä. Esimerkiksi tossa yksi ukkeli ampui mua ensin. Mitä sä nyt toimitat siellä oikein? Noniin. Mees tonne harmaalle nyt. Ja myös tässä on tämmönen harmaa platformi, jolle voi laskeutua, tosin se on vähän räiskitty, mutta tässä missä mä oon, niin sinne pääsee. Noni, joo. Eli nyt kun sä oot siinä, niin nyt sä näet, että toi latautuu toi sun energias. Ja sit sä voit painaa sivulle tai jotain nappia, niin tuolla näkyy toi sun erikoisase, niin sä pystyt vaihtamaan sitä asetta silloin, kun sä oot laskeutuneena. Kokeilespa sitä. Painaa noita sivulle noita. Joo, no niin, sä näet noita eri symboleita, niin sit sä voit kokeilla niistä, valita niitä. Ja sit kun sä painat alaspäin sitä nappia, alaspäin nuolenappi, niin se ampuu sen. Niin sit sä näet, että minkälainen se on. Eli toi oli tommonen kuin jäädytysjuttu. Mulla on tommoset ihme raketit. Ja sit aina kun toi punainen valo niin kuin ikään kuin syttyy tossa, niin se on valmis ammuttavaksi tossa sen symbolin vieressä. Et noilla on eri latautumisajat noilla. Mut sit kokeiles vielä painaa nyt jotain shiftia tai jotain. Sulla pitäis olla semmonen... Jos sä näet, niin mä pystyn ampuu tällaisia sarjatulijuttuja, niin sulla pitäis olla jostain napista semmonen. Vielä välilyöntiä tai kontrollia tai jotain. Hmm.
Tossa kato shifti. Kyllä se on shifti. Ai joo. Joo. Eli nyt sitten tarkoitus on tää, että mä tuun ja ammun sit tällä niinku tuolla syttyy tulipalo ja joku tommonen siviili kuoli kanssa. Ja sit tosiaan kun ampuu tuolla alaspäin napilla, niin sit se ampuu tuolla erikoisaseella. Mulla on tommoset raketit, jotka hakeutuu. Sit sä voit myös tota, jos sä jäät kiinni tohon ympäristöön, niin sä voit sille ruikku sarjatuliaseella niin vaan reijittää sitä, että tämä ympäristö tuhoutuu aika kattavasti no, tässä. Oho. Sä voit myös kokeilla sitä toista erikoisasetta silleen, niin että et saako sille mitään tehtyä. Susta tulee savua ja... Sulla ei enää enää... No nyt sä räjäytit ite itse, koska sä törmäsit tohon maahan. Voi voi. Niin, onks nyt sit niin, että mun pitää mennä tonne laiturille, niin sitten mä ikään kuin pääsen tän läpi. En tiedä. Se nyt sit niin. Sit tulee seuraava taso. Joo. Eli nyt vihreä voitti. Mennään seuraavaan kenttään. Mun nyt ehkä tuli selväksi, että mitä tässä kuuluu tehdä. Nyt ollaan sit jossain avaruudessa lentelemässä ja täällä lentelee asteroideja. Ja nyt kun on Suomi 100 hengessä, Finlandia hymni pamahti soimaan. No. Niin täällä on vielä tämmösiä värillisiä laskeutumisalustoja, eli niillä voi vain sen värin edustaja latautua. Eli niistä ei ole hyötyä niinku tämmösille väärän värisille sitten. Eli mun pitäisi löytää vihreä laskeutumisalusta nyt jostain. Hei, tuolla sä olit. Au. Nyt sulla on noin hakeutuvat raketit, että sä sait muhun osumaan sillä äsken. Mulla on taas joku tommonen ihan tosi tyhmä joku pommi, mikä vaan tipahtaa alaspäin. En tiedä mitä iloa siitä on. Eli mun pitäisi nyt päästä jonnekin vaihtaa asetta. Pitäisi tosiaan löytää se vihreä laskeutumisalusta. Toisaalta sä oot jo törmäillyt niin paljon, että sulta on yli puolet energiasta niin mennyt niin, että niin mun täytyy toisaalta vaan odottaa, niin sä räjähdät silleen. Niin kuin, jostain syystä tämänkään ohjelminen ei ole kaikista tuota helpointa. Siinä on se, että tuolla näppäimistöllä toi helvetin nuolenäppäin, se ylöspäin voi jäädä pohjaan, että se on vähän huono. Mut mä en myöskään löydä sitä vihreätä laskeutumisalustaa täältä, eli kyllä mun on vaan pakko etsiä sut nyt ja tappaa sut. Enkä minäkään löydä mitään muualta. Jännä. Tää punainen laskeutumisalusta oli tuolla ruudun ylänurkassa oikealla, mutta sä et kyllä pääse sinne saakka, koska sut telotetaan julmasti nyt. Sinne meni. Mutta hetkonen, mä en tosiaankaan päästä tätä läpi, ellei mä löydä sitä laskeutumisalustaa. Ei. Tosiaan tää resoluutio ei oo kauhean kova, että aika pieni näyttö, mutta... Musiikki on kyllä tuota aika jännä. Hetkinen, tuolla on tuonne harmaa, niin se voisi olla neutraali laskeutumisalusta, jes. Selvä. Okei. Nyt tuli sitten rokki soi. Ja tähän siis tosiaan pystynyt tekemään itse kenttiä, eli tässäkin joku tyyppi on itse tehnyt tällaisen, missä vain lukee joku ihme Ghosts. Hei, sulla on joku tämmönen räkäkanuna, mikä ampuu tällaista mössöä.
vähän jää kiinni tähän mässöön, mutta se ei tee muuta vahinkoa. Ai ai ai, noin rupes ampumaan. Mua noin kaikki ukkelit! Älkää ampumaan! Tää teurastaa ne kaikki. Nyt ei enää ukkoja jäljellä. Vähän mystistä, että missä se laskeutumisalusta sitten on, mutta ja se tulee vastaan jossain vaiheessa. Täällä on myös täällä ilmassa jotain esteitä ihan törmää. No nyt. Nyt sä tuhouduit, okei, mutta mäkin olen jo aika huonossa. Se ei omaa mössöä. Huonossa hapessa, mutta mihin tässä nyt voi olla käydä? Täällä on aika paskakenttä, täällä on ilmassa jotain tällaisia, mihin törmää myös. Niin. Se laskeutumisalusta olisi ihan kiva löytää. Onko tähän unohdettu tehdä kenties? Okei, molemmat kuoli. Tasapeli. Okei. Nyt on sitten joku sokkelo luvassa selkeästi. Ai jaa, sä menit siinä ohi. Mikähän tää mun asia? Aika. Okei, tää on tämmönen aikapommi. On vähän samaa niinku Wormsi, että kun on tarpeeksi tapellu, niin tää on ihan reikäinen tää ympäristö. Sun kannattaa käyttää tota sun erikoisasetta, se on nyt parempi, koska tää on mulla vaan tämmönen pommi. Kannattaa ladata itseäsi, sä olet ihan kuoleman kielestä. Se oli ylhäällä oli näitä iso semmonen harmaa laskeutumassa. No joo. No niin, sinne meni. No mä näytän missä se on. Niin menet sinäkin kohta. En, mä pääsen tohon. Ai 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 ai. Etkä pääse. Ai vitsi, mä ampuu noin ukkeli. Älä ammu mua ukkeli. No niin, kato, huku. Nyt sulla on tommonen mahdollisuus, että sä voit laittaa omia ukkoja tonne. Eli sun kannattaa tehdä niitä mahdollisimman monta tolleen, niin sitten ne on uhkana mulle. Koska ne ampuu mua. Mulla on taas joku ihme napalmi tai joku. Mikähän mulla on käytössä tässä? Sitä ne ampuu nyt kyllä ihan täysin. Ai ai, älkää ampuko! Noniin, no, sun ukkelit ampuu, mutta nyt sun pitäisi löytää täältä joku laskeutumispaikka. Nyt taas näyttää siltä, että tää on jonkun idiootin tekemä, että täällä ei ole laskeutumisaluetta. Kun toi harmaan pitäisi varmaan olla semmonen, mutta se ei osannut tehdä sitä sellaiseksi, että se olisi sellainen. Nyt meni vähän esimerkiksi taas kone kokonaan. Joo, joo. Pakko laskeutuminen. Oi, joo. Kiitos.
tää joku on tehtailu paljon tällaisia kenttiä, niinku missä noin harmaat reunat, ja sä et tajunnut, että noin harmaat reunat itse asiassa ei oo se, mitä se on yrittänyt hakea. Hetkonen, tässä kentässä toi harmaa, mikä on ton sisällä ton logon, niin luota asua. Eli kun mä laskeudun tohon... Mä laskeudun tähän, niin mä saan energiaa. Jaha. Nyt mä käyn vaan mirhaamassa sut, niin... Sitten mä pääsen tän saman tien läpi. Kuulostaa tuolta, miltä sitä kuulostaa? Eye of the Tiger, joltä hieman tämä kappale. Kyllä. Tämä on vaan se Eye of the Tigerin joku riffi tähän saa. Nyt näkyy hienot vesieffektit, eli tässä on tämmöstä dynaamisesti käyttäytyvää pikseleistä koostuvaa vettä, joka vielä menee tällä oikein kivasti vesiputouksena täällä. Oho! Mulla on näköjään teleportti käytössä, eli mä voin vaihtaa sijaintia salaman nopeasti. Vaihtamassa. Siis tuota vettä tulee koko ajan lisää, eli täällä veden pinta itse asiassa nousee. Eli onko niin, että loppupilissä tämä koko alue jää veden alle? Aha, mä rajautin koko sen laskeutumisalasta. Mikä toi sun erikoisasia oikein? Se kuuluu lentää, eikö vaan maata siellä maassa? Joo, joo. Okei, nyt on joku Pamela Anderson tai joku muu ja laitettu tähän näin. Oho. Huhhuh. Mitä tulla sinne? Mitä ihmettä? Oli jotain lepakoita tai jotain, mitä sä heität. Mulla on tää räkäkanuuna täällä vaan, tällä ei tee yhtään mitään. Tää naisen tukka lataa. Tässä kohtaa tää naisen tukka. Sillä oli niinku terveydellisiä vaikutuksia, mutta... Menis ränkiin. Menis ränkiin. No. Nyt kuole. Yes. Mun pitää löytää tosta hiuksesta se oikea kohta, mihin lasken. Näin kävi Pamela Andersonille kehnosti. Nyt meni mustaksi. Mitä kummaa? Nyt meni mustaksi. Ei tavallut enää mitään.
kyllä nyt ei tapahdu yhtään mitään, eli onko nyt sitten niin, että tämä hieno peli jäi nyt kesken. Se piti laittaa koko DOS-boksi pois käynnistä. Jännä juttu. Tai semmoista sattuu joskus. No, onneksi meillä on tää tässä. Mitä me voimme katsoa? Joo, no, se peli keskeytyi. Se oli Wings. Ja sen pariin voi varmaan palata vielä jossain vaiheessa. Se oli kyllä lapsuuden ajoista ihan semmoinen yksi klassikko. Klassikko peli, täytyy sanoa. Ja siinähän oli vielä sellainen ominaisuus, että tosiaan sekä noita kenttiä pystyi tekemään itse, että sitten siihen pystyi laittaa omat musiikit. Ja kun oli noita mod ja S3M ja mitä eri trackerin musiikkitiedostoja, niin niitä pystyi jopa toisten pelien hakemistoista varastamaan ja lisäilemään tuonne soittolistalle. Eli noistakin biiseistä osa, minkä me kuultiin, niin oli varmasti ehkä jostain ihan toisista peleistä sinne varastettu. Mutta nyt meillä on sitten lähetys jatkunut jo kohta toista tuntia, mutta meille on tarjoiltu